Tämä vlogki uusi segmentti. Mielenkiintoisia kuvakulmia, mielenkiintoisia kysymyksiä. Jos saisit yksarvinen, niin minkä värinen yksarvinen sä olisit? Tietenkin. Paljon, 1,5 metriä vaan. Polvi vääntyy. Täällä ollaan kuortaneella, nyt on menossa kakkospäivä. Mä just tuossa Instagramissa päivittelinkin, että mulla tuli justiin 4 viikkoa täyteen ihan puhasta reeniä, että mun ei tarvinnut mitenkään minkään loukin takia jättää yhtään allastuntia väliin. Päivä tai 2 sen jälkeen, kun mä pistin se, mä menin 10 tunnin yöunet ja mun takareidit pamahti aivan viulunkireeksi ja sit se aiheutti vähän ongelmia mulle polvia tälleen näin. Tän takia mä joudun vetää sitten tällä leirillä pikkusen kevyemmin, mutta se ei kyllä haittaa mua yhtään, koska mä tiedän, että mä oon oikeasti levon tarpeessa. Ja mä saan niin pitkän sen reenipätkän siihen, että mä oon vaan onnellinen tällä hetkellä, että se tapahtuu. Totta kai se on vähän sitten, kun tulee tänne maajoukkojen leirille ja sitten on niinku muitten kanssa täällä. Ja silleen olisi siisti haastaa niitä, mutta tässä on ikää tullut sen verran, että näissä vaan pitää oikeasti pitää se pää. Että se on se tärkeä oikeasti vaan kuunnella, että mitä mun kropassa tapahtuu. Ja mennä ihan täysin sen ehdoilla. Et mä tiedän, että nyt kyllä mä pystyisin puskeen, mutta se kroppa ei vaan oikeasti ottaisi tällä hetkellä sitä vastaan, koska mun jalat on aivan rikki, niin nyt on parempi oikeasti levätä. Mulla on ensi viikolla GP:ssä tosi iso urakka. Mä ilmoitin 9 lajia, mutta mä en kyllä ui niistä kaikkia. Niin mun tavoite nyt seuraavan 2 viikon aikana on se, että mun polvet oikeasti kestää sen kisaurakka viikonlopun. Mä kuvailen täällä vähän kaikkea, että mitä sattuu silmiä eteen ja jotain siistiä näin. Mutta sillä ekalla leirillä mä kuvasin ihan liikaa. Siinä oli tosi iso työmaa editoida se, että mä yritän vähän rajoittaa sitä kuvaamista. Täältä ei tule ihan kaikkea, mutta jotain pientä ehkä. Ai niin, sitten. Mä en ole vielä tehnyt tätä, mutta mä teen sen heti, kun mä oon kuvannut tämän video. Elikkä mä jaan Instagramissa, tai siis arvon, 4 kappaletta kisauikkareita. Elikkä käykää tsekkaa mun Insta. Ne voittajat julkaistaan itsenäisyyspäivänä, eli jos te katsotte tämän ennen itsenäisyyspäivää, niin se itse on sitten vielä pystyssä. Mutta siinä sellainen pikku väliaika-update, että mä teen todennäköisesti vain 1 videon tältä koko viikolta, eli mä en vielä tiedä, mitä siihen tulee, mutta varmaan kaikkea siistiä pikku juttu. No Antti, paranniko tekniikka? Totta kai. We'll be right back.
Tuomaristo ei ole tänään ollut ihan hereä. Selityksiä tulee vähän sieltä hereä kuulla. Tämä vlogi on uusi segmentti. Mielenkiintoisia kuvakulmia, mielenkiintoisia kysymyksiä. Jos saisit yksarvinen, niin minkä värinen yksarvinen sä olisit? Tietenkin glitterillä varusteltu semmonen vaalean liila. Aika hyvä vastaus. Mielenkiintoisia kysymyksiä ja mielenkiintoisia... Eiku toisinpäin. Mielenkiintoisia kuvakulmia, mielenkiintoisia kysymyksiä. Tää on oikein mielenkiintoisia ihmisiä. Tapsa. Mikä eläin olisit, jos saisit olla mikä vaan eläin? Albatrossi. Se on aika ylväs eläin, mutta niin sä oot kyllä aika ylväs jätkäkin, että sopii hyvin. Aha, tässä uutta kuvaa kulmaa tätä. Ronni. Halinallet vai teletopit? Teletopit. Aika mielenkiintoinen vastaus. Miia, yläaste vai ala-aste? Mitä ihmettä? Kumpi oli enemmän lit? Ala-aste. Ala-aste. Ei, mutta ei. Pääsis mä tekin täältä kainalua. Voinko mä nopeasti? Haluatko tulla kainalua? Tuun kainalusta. Okei. Tuomas. Oisitko sä Porsche vai Ferrari miehiä? Porsche miehiä? Joo. Ah, tää on sille. Niin. Täältä... Porsche on sille se, että näyttää enemmän tyyliä. Ferrari on sellainen niinku liian räikeä. Mä kysyn, Porsche vai Ferrari, mutta näin Porsche. Noniin. Täällä tulee hyvin henkilökohtaisesti mulle tärkeä kysymys. No, kerro. Rakettispaketti vai Norvispaketti? Rakettispaketti. Oi, rakettispaketti gang. Siihen päättyy meidän segmentti mielenkiintoisia, tai tämän päivän segmentti mielenkiintoiset kuvakulmat ja mielenkiintoiset ihmiset ja mielenkiintoiset kysymykset. Kiitos. Kyllä sitä, että mitä mielenkiintoisempia kuvakulmia löydetään, niin minkä on tää formaatti elää. Teemu.